Hyvää huomenta ja tervetuloa mun maidenin pariin. Tänään on sunnuntai ja mulla ei ole mitään ihmeellistä suunnitelmissa, mutta kuulin muutamalta toivetta, että haluais maideita, niin tässä on teille sitten maideita. Mulla on vähän silleen, että lähdetään Pikun kanssa kohta aamulenkille, just heräsin ja niin. En oikeastaan tiedä vielä sitten mitä teen. Mä vähän mietin, että mulla on kirppiskamoja tosi paljon. Että mä menin syömään kirppikseen tavaroita, mutta mun pitää katsoa onko siellä silleen, että vois viedä. Niin. Mulla on siis auton takakontissa kaikki mun kirppiskamat. Niitä oikeasti aika paljon. Niin. Pitäis saada vietyä, mä en ostanut aikaa. Mä ajattelin, että tänään on sunnuntai, niin voisi ihan hyvin olla aikaakin mennä viemään. Mut hei hyi, tuolla taas tulee vettä tolleen sumuna vaakatasossa ja mun pitäisi lähteä tonkaan metsään. Mut sit tuolla on niinku, tuossa on pilvetön taivas ja sit tuolla on pilviä ja sit tulee vettä. Mä näytän. Hyvä, mutta tossa on siis pilviä kunnolla ja tossa niinku ei oo lähes. Tai no ei oo yhtään pilviä, muutama hattara, mutta tässä ei näy nyt se vesisade. Piku kylmä nenä asuu mun selkään. Piko! Assupoika. Tänään on siis sunnuntai, eli mulla on siivouspäivä. Mulla on pyykit jo koneessa. Mä ajattelin eka lähteä Pikonkaan, koska se on nyt ihan villi. Niin mä en saa siivousrahaa, jos mä en lähde sen kanssa kävelen metsää. Just teen mun Instagramiin arvontaa itse asiassa tästä pullosta. Mulla oli tästä silloin se pinkki versio, mikä mulla oli myös Instagramissa. Ja joo, nyt tuli tää ihana vihreä, siis mä en kestä, nää on niin kivoja ja näissä on niin ihana juttu takana. Käykää lukemaan mun Instagramista ja muistakaa hei käydä seuraamassa Ninnuskinuski Instagramista. En mä kestä kukaan noin söpöä. Hyvä kun sen panta nostaa tuota kaulaa. Haluatko Piko lähteä nyt pihalle? Pystyisitkö kävellä? Pystyisikö kävellä? Pystyisikö kävellä? Niin. Häntä ainakin heiluu. Häntä ainakin heiluu ja tassu näyttää hyvältä. Joo niin, lähdetään siis kuule ulos. Lähdetään. Meidän piti Pikon kanssa siis lähteä alun perin metsään kävelee, mutta sit se... sit se kaatu ne portaat. Niin mä nyt ajattelin, että mennään mieluummin tällaista polku, tai siis tällaista kävelytietä sen kanssa, niin ei tuu sitten mitään kuoppia vastaan. Super outoa, että on tammikuu ja täällä on niinku näin vihreätä. Ihan super niinku outo juttu, että ei oo yhtään lunta tai ees loskaa. Siis mulla tuli eilen illalla niin paha semmonen, että mulla tekee meni nakkii. Niin mä kävin jostain edellä nakkii, niin nyt mä tein mulle aamupalaks. Mä tein mulle aamupalaksi nakkia ja kananmunia. Joo, mä saan varattua tänään sen kirppispöydän, niin mä oon nyt menossa viemään kamoja sinne. Mä ootan, että Deria hyppää mun kyytiin, koska sillä on just siellä kamoja, niin se käy hakemassa pois. Ja sit mä vien sinne mun kamoja, niin sitten voidaan hoitaa tää tässä samalla. Niin jos sillä on jäänyt jotain sinne, niin ei tarvi kantaa kädessä. Mut joo, mä oon tosiaan venannut sitä. Mä soitin sille, mä oon laittanut sen viestejä, että onko siinä. Mä puhuin iskän kanssa puhelimessa. Niin mä laitoin vaan viestiä, että onko siinä, että tuu alas nyt tää. Nyt mä soitin sille ihan sika pitkään, varmaan kuin 2 minuuttia. Ja se ei sitten vastannut siinä. Sitten mä soitin uudestaan, se on silleen, moi mä tiskasin! Mä oon silleen, okei, no mä oon nyt tässä. Se on, ah okei, joo, mä tuun. Mut joo, eiköhän se kohta tuu. A few moments later. Aina naisia saa odottaa, noin. Ajattelin sitten ton kirppishommelin jälkeen mennä salille. Mä otin salikamat mukaan, että mä pääsin suoraan. Koska, no eilen kävin, mut sitä ennen mulla on ollut pieni tauko. Se johtuu tosta Pikosta. Ja muutenkin ei oo nyt kauheasti ehtinyt, niin... Sieltä se tulee, se nainen. Hello! Me saatiin nyt vietyä noi tavarat tonne kirppikselle ja Terja on vielä hakemassa sen tai ottamassa niitä tavaroita tossa ja se tulee ihan kohta. Me lähdetään johonkin, en vielä tiedä mihin,
puhuin, että mä haluaisin mennä salille ja sekin haluaisi mennä salille, mutta meillä on eri sali, niin ei päästä samalle salille ainakaan, mutta katsotaan mitä me tehdään. Pitkän pohdinnan jälkeen me mietittiin, että mennään me syömään jonnekin ulos vai minne, niin me mennään nyt syömään välipalaa. Mulla on jarru! Siis tässä kohtaa mulla meni oikeasti autosta jarru rikki. Mä olin lullut, että mä painoin vain kaasua, mutta se oli oikeastikin mennyt rikki. Niin, mennään syömään välipalaa ja sitten mennään kävelyllä. Kyllä, käydään hakemaan pikomessiin. Piksutin ja sitten jotain. Ei tiedetä. Siis ei oikeesti voi olla, niinku, mä ajattelin, että tänään on hyvä päivä, mutta ei. Mun autosta, me oltiin keskustassa ajamassa, niin meni jarrut rikki kesken kaiken. Ja siis mä ajattelin Herttoniemeen silleen, että mun jarrut toimi tosi huonosti. Ja nyt mun pitää lähteä viemään tätä jonnekin huoltoon, mutta tämmönen päivä. Tätä tilannepäivitystä. Saavuin juuri kotiin. Oh my god, joo. Vein auton huoltoon tonne yhteen paikkaan, missä on yksi tuttu. Ja pyysin iskän, että vois tuoda mut kotiin, koska mulla olisi mennyt niin kauan. Mulla olisi mennyt yli 1.5 tuntia julkisilla, että nyt tänne kotiin. Ja joo, tää ei ole kyllä ihan mun tyypillinen päivä. Tarkoitus oli lähteä salille, tai siis kävelylle Derian kanssa ja Pikon, mutta eipäs lähdekään. Lähden Pikon kanssa kahdestaan. Ja en varmaan lähde salille, koska mulla ei ole bussilippua ja kauhean vaiva. Mutta joo, mä alan nyt syömään ja on Pikon kanssa. Mä lähden pihalle. Joo, tää ei tosiaankaan ole mun päivä. Me lähdettiin Pikon kanssa kävelylle. Sitten perusriehaantumiset sillä oli. Ja hän otti mua kengästä kiinni. Sitten mä en huomannut, mä otin askeleen eteenpäin. Ja sitten sen hammas katkes. Mulla meni autorikki tänään. Mun piti perua sen takia Pikon huominen aamun rokotusaika. No, sit Pikolla katkes hammas. Eli mun on pakko mennä sinne lääkäriin sen kaa. Tää ei oo mun päivä. Ja miten voikaan olla mahdollista, mä oon tänään kuvaa just sitä maideita. Nyt Piko on tässä ja mä just juttelin ton lääkärin tai ton hoitajan, eläinhoitajan kanssa sieltä opaskoirakoululta ja katsotaan, että lähdenkö nyt vai käynkö vasta aamulla, kun toi vielä maitohammas, mutta se selviää kohta, mutta oh, tuli äsken itkutkin, kun mä oon niin silleen ei pysty, mutta noin pieni. Okei, selvitty pahimmassa tilanteesta. Mä vien Pikon huomenna aamulla eläinlääkäriin, mä en vaan vielä tiedä millä, mutta ei ole niin akuutti, että pitäisi lähteä nyt yöllä viemään. Mulla on joku ihme tahra. Joku ihme tahra naamassa. Mutta Helmi tuli käymään tässä. Näkyypäs hyvin. Ihan sumee. Tai joo. Helmi tuli käymään tässä ja me katsotaan vähän jotain ohjelmaa tossa. Ja sit mä vielä siivoon, koska mä en ole vielä ehtinyt siivota. Mun pitää vielä imuroida, mopata ja laittaa lakanat. Ja sit mä menen vaan nukkuu. Mutta joo. Hei! Paina peukkua, jos tykkäsit tästä maideista. Ja jos haluatte lisää tällaisia, niin kommentoikaa alle. Ja joo, me nähdään seuraavassa videossa. Moikka!